positiivisempaan suuntaan kuin mitä se näkyy Q3. Toisaalta pitää muistaa se kanssa, kun me katsotaan näitä topline-asioita, että siellä meidän e-treatment-puolen bisneksessä, niin meillä oli myös tietystä sisäisistä syistä vähän kapasiteettirajoituksia, ja yksi on meidän ihan tärkeä tämmöinen kehitysprojekti, jota me ollaan viety eteenpäin nyt Q3 aikana, että tämä on syönyt vähän kapasiteettia sen sitten muilta asioilta siinä Q3 aikana, joka nyt sitten siirtyy parempaan. Tästä Pilki itse asiassa kysyi juuri tästä kehitysprojektista. Voitko kertoa yhtään, mistä siitä oikein on kysymys niin kuin, rahallisesti, aikataulullisesti ja niin kuin, tavoitteiden suhteen? Siis jos mä sanon näin paljon, että jatkuva kehitystä tämä on, mehän mietitään jatkuvasti, että mitä tuote kautta palvelukonseptia tehdään. Tämä on yksi tuotekehitys, mitä liittyy puhtaasti meidän e-treatment-bisnekseen ja vähän tätä meidän segmenttiajattelua, että missä me ollaan vahvoja. Me ollaan vahvoja meidän high-end segmentillä. Meillä on potentiaalia siellä mid-segmentin puolella ja tämä on asia, joka tulee tähän mid-segmentin puolen tulevaisuuden potentiaalia. Sitten jos puhutaan vielä komponenteista,